Ja toinen nähdään sitten varmaankin ensi viikolla viimeistään, niin... No ei tässä kyllä ollut ihan pelkkää yhtä viikkoa välissä, mutta ei se mitään. Nauttikaa kakkososasta. Evil Geniuses. EG on varmasti monelle eSports-fanille synonyymi Dota 2-pelin kanssa. Joukkue on niittänyt myös kynärissä reilusti menestystä, mutta yksi asia organisaation historiassa pistelee yhä monia. EG:n kallellaan oleva kolmiulotteinen logo oli yksinkertaisuudessaan nerokas, mutta 3D-efektit eivät olleet enää muotia logoissa, joten joukkue pelasi hetken aikaa pelkistyllä versiolla, joka tuntui olevan loistava kompromissi. EG tuumasi kuitenkin, ettei tämä riitä, ja 2019 joulukuussa oli aika esitellä uusi logo, joka oli pelkkä teksti joukkueen nimellä. Kritiikki oli niin isoa, että joukkueen oli pakko vaihtaa logonsa toistamiseen viime keväällä vain alle puoli vuotta ensimmäisestä, mutta silloin valittu tuntui olevan jo järkevää. Jotta ei tämä ihan dissaamiseksi, niin pakko yksi asia antaa plussaa EG:lle. Ollaan sentään pysytty tässä suunnilleen samassa sinisessä värissä, niin kautta aikojen. Tässä alkuperäisessä logossa nähdään huomattavasti vaaleampi sininen, mutta silti pelipaidoissa esiintyy tämä tummempi versio siitä, vaikka esimerkiksi nyt mun näytöllä tämä näyttää lähes mustalta. Eihän tämä kyllä se sininen on. Tämä logo oli jonkun mielestä hienon näköinen. Pikkukuvana tai sitten pelipaidassa, mitä mä en vieläkään tule ymmärtämään. Ja he yritti jatkaa samalla idealla, niin tässä nykyisessä logossa pitäen tuon saman teksti, mutta onneksi tuota ei näe paljon missään verrattuna sitten tähän itse logoon, mikä on enemmän esillä muualla. Tämä reuna korvattiin kokonaan uudessa logossa näillä piikeillä, mikä tuo tähän vähän enemmän mielenkiintoa tähän kuvaan, mutta mä en myöskään näe tässä sitä hyötyä, että minkä takia meidän pitää vaihtaa aivan turhaan tästä logosta tähän näin. Mitä tässä on niin kuin oikeasti voitettu? Ja mikä ehdottomasti tarkoittaa, että meidän pitää sitä vaihtaa. Jos mä poistan nämä yläosat, ja sen jälkeen lisätään tähän ympärille ympyrä. Noin. Mitä eroa näissä kahdessa logossa on, että on enää yhtään muuten kuin, että tämä toinen on vähän kallella ja toinen ei. Seuraavaksi Dignitas. Dignitas on yksi pisimpään eSportsissa toimineista joukkueista, jonka takia kun vain vähän CS seuranneille näyttää tämän logon, niin he osaavat lähes heti yhdistää sen Dignitas-nimeen. Joukkue koki silti tarpeelliseksi hankkiutua tästä logosta eroon ja otti 2019 uudeksi imagokseen pöllön. Ja kun joukkue ei osannut päättää, mikä versio logosta olisi se paras, niin se päätti vaihtaa sitä lähes joka turnaukseen. Kunnes 2020 organisaatio tuli vihdoin järkiinsä ja otti vanhan logonsa takaisin. Sori siis päälogo. Tällä kertaa tyylitellyn yksinkertaisena versiona. Eli välilogoista voisi sanoa, että se oli aika pöllöveto. Joo. Tämä alkuperäinen logo on niin siisti ja yksinkertainen, mutta 3D-logot kun ei ole enää muodissa, niin siitä olisi pitänyt jo silloin vääntää tämä alkuperäinen logo. Ja monessa turvallisessa itse asiassa Dignitas pelasi tällä yksinkertaisella tummalla versiolla. Mutta sitten näitä pöllejä niin oli vaikka mitä kaikkea. Joo, tässä on nyt osittain ne samat silmät mukana ja näin edelleen. Mutta kyllä mä haluaisin oikeasti kyseenalaistaa tätä ratkaisua pelaa tämän näköisillä versioilla. Samoin se, että onko joukkueen nimi nyt Dignitas, onko joukkueen nimi nyt Dig, onko miten te haluatte se, että se lyhennetään, miten te haluatte, että se käytetään. Niin, tämä uudessa logossa mun mielestä ei ole mitään negatiivista, mitä me voidaan sanoa. Mä haluaisin silti kyseenalaistaa, että mitä ihmettä siinä välissä oikein mentiin miettimään. Sitten Heroic. Heroic aloitti matkansa CS:n parissa 2016, kun silloin vielä vihreissä väreissä pelannut joukkue nousi muutamassa turnauksessa isoille sijoituksille. Logoa yksinkertaistettiin vuodelle 2017, ja itse tykkään näistä molemmista versioista, mutta miksi ihmeessä koko väriteema ilme piti vaihtaa seuraavana vuonna? Yhtäkkiä vihreä väri olikin punainen, ja logo on jo vähän liiankin pelkistetty. Omasta mielestä joukkueen edeltävä logo olisi ollut parempi, tai jos uusi logo olisi ollut edes samoilla väreillä, kun punainen tuppaa olemaan niin yleinen väri. Me nähdään selkeästikin tässä Heroicin ensimmäisessä ja toisessa logossa, kun joukkue selvisi tier 2 tier 1. Tier 2 meinaa, jokaisella logolla on aina joko yksi hahmo tai eläin, sekä aina todella hienolla fontilla joukkueen nimi siinä alla tai yläpuolella. Ja sitten kun selvitään tier 1, niin logo yksinkertaistetaan, otetaan vaan yksi tai kaksi väriä, ja yleensä teksti ja joukkueen nimi häviää niin logosta kokonaan, jolloin saadaan täydellinen tier 1 logo aikaa. Sitten mitä ihmettä tässä on käynyt tässä uudessa versiossa, että me ollaan päässyt tämän näköiseen logoon. Mä ymmärrän oikein hyvin, että
joukkueen värejä ja muita pitää aina silloin tällä vaihdella ja näin edelleen. Mut kenen mielestä tää kolmas logo edustaa yhä samaa firmaa, kun tästä justus edes erottaa ton alkuperäisen ja toisen logon, niin kypärä. Mun mielestä tää uusin versio saattaisi toimiikin ihan hyvin, jos me vaihettais yksi tietty elementti tästä. Eli se on sehtomasti toi punainen väri, mikä me korvattaisin tän 2017 logon väreillä. Ja näin me saatais paljon niin omasta mielestä siistimpi logoversio, joka matchaisi vielä paremmin tähän samaan teemaan. Ja ei tarvitsisi taas fanien miettiä, että minkä ihmeen värisellä paidalla mä tuun tällä kertaa turnaukseen paikan päällä. Sitten NRG. NRG:ltä löytyi Complexityn tavoin todella yksinkertainen ja tyylikäs logo, jonka väreä hieno säädettiin 2017. Itse en koskaan ollut alkuperäisen logon iso fani, sillä omasta mielestä kaikki joukkueet, joiden nimi on joku kirjainyhdistelmä, on todella huonoja, vaikka tässä tapauksessa NRG kuuluisi lausua muodossa Energy. Ja totta kai kun logojen uudistus on vain pakko tehdä vähintään kerran organisaation historiassa, niin NRG päätti sitten ottaa vaikutteita suoraan 80-luvun TV-lähetyksistä. Uusi logo on kaikkea muuta kuin moderni, joten on todella vaikea kutsua tätä uudistusta onnistuneeksi. Logo näyttää värikkäänä paremmalta, mutta vaatii silti omasta mielestä täyttä uudistusta. Niin kuin miten me voidaan päästä niin tästä logosta tähän logoon? Kenen mielestä toi planeetta tuolla taustalla tai pallo tai mikä onkaan on hyvä idea? Omasta mielestä tää versio, missä me nähdään se, niin värikkäänä niin on onnistuneempi, mutta silti todella hatara ja sekava versio. Ja jos joukkueen nimi on NRG, eli Energy, eli energia, niin miksei se olisi esimerkiksi näinkin yksinkertainen logo sitten heillä? Eli otetaan tosta toi punainen väri, noin. Ja miksei joukkueen logo on niinkin yksinkertainen kuin salama? Ja sitten mustalla voisi siihen viereen kirjoittaa, niin R ja G. Niin. Sitten toi N voisi vetää todella isolla jatkossa. Niin paitaa, tehtäisiin hieno salama siihen ympärille ja R ja G lukee vaan siinä, niin logon kohdalla paidassa ja muualla niin se vaan ilmoitettaisiin sitten NRG Esports nimellä. Mä en näe, että miksi meidän pitää rokata turhaan tämän näköisiä ihme viritelmiä tästä versiosta, kun meillä olisi paljon helpompi yksinkertaisempi ratkaisu kanssa. Ja viimeisenä NiP. Ninja Sin Pyjamas on yksi vanhimpia CS-organisaatioita ja on myös pelannut useamman eri logon alla, joista lähes kaikki versiot ovat olleet ikonisia eSportsin kanssa. Alkuperäinen logo oli mitä oli, mutta CS 1.6 huippujoukkueen logo ja myöhemmin tyylitelty versio CSGOn alussa on varmasti lähes kaikille tuttu. Ninja-sanaan viittaava heittotähti-logo otettiin vasta myöhemmin CSGOssa käyttöön, mutta on siitä asti ollut ikonisimpia logoja pelin historiassa, esiintyessään ensimmäisen 5 major-turnauksen finaalissa, josta ruotsalaisten onnistui voittaa 3. turnaus, ESL One Cologne 2014. Logon tummempi taustaväri poistettiin 2017, mutta silti organisaatiossa ei oltu näköjään tyytyväisiä, joten kun joukkueessa ei pelaa enää yhtäkään alkuperäisen legendaarisen kokoonpanon jäsenistä, niin oli aika uudistaa koko organisaation ilmeä. Ai, että kuinka paha siinä voi epäonnistua. Joukkueen legendaarinen väripaletti ruskea, musta ja valkoinen korvattiin neonkeltaisella matchaamaan paremmin joukkueen Extrify-pelituotefirman kanssa. Ymmärrän, että vanha logo alkoi jäädä vanhanaikaiseksi ja sitä olisi voinut yksinkertaistaa, mutta uuden logon muoto näyttää yhä sekavalta ja väritys on aivan kauhea. Jos edes värit oltaisiin pidetty samana, niin olisin tyytyväisempi muutokseen, mutta nyt joukkueen historia on vain pilattu entisestään. No, mitä voi odottaa organisaatiolta, joka on huijannut kaikkia työntekijöitään CSGOn alusta alkaen? Tää alkuperäinen logo, mitä he käytti, niin on kyllä aika järkyttävä. Et mä ymmärrän hyvin, minkä takia siitä haluttiin eroa. Mut sit sen jälkeen meille tuli tää versio ja myöhemmin tää tyylitelty versio, mistä mä tykkään molemmista todella paljon. Ja me voidaan nopeasti tehdä yksi korjaus tohon edelliseen logoon, jotta kaikki sen varmasti tunnistaa. Joka on näinkin yksinkertainen homma. Näin. Ja nyt meillä on niin yksi legendaarisimpia versioita tästä joukkueesta ja logoista. Paidoissa ruskea, eli periaatteessa kultainen, musta ja valkoinen oli todella siistit värit. Joukkue pelasi pidemmän aikaa tällä versiolla. Tää, mä näen vielä minkä takia näin päättiin tehdä, että vaihdettiin vasemmalta oikealle. Tää oikea alkaa sitten pikkuhiljaa
ole vähän liian sekava. Tästä voisi muutaman väkäsen ottaa pois ja ehkä vähän siistettä muotoa, mutta on silti niin legendaarinen ja siisti versio tästä logosta. Mutta sitten päästään tähän uuteen malliin. Joo, kyllä. Ninjasin Byemas oli sitä mieltä, että tästä logosta kannattaa ehdottomasti siirtyä tähän väriin. Miten tämä uusi versio liittyy mitenkään tähän vanhaan? Muuten kuin, että siinä on 4 näitä viivoja. Se on ainoa, mitä mä keksin erona tähän näin. Tässä näyttää, että tässä lukisi B, sit tässä olisi jotenkin ehkä N, mutta onko sit I tossa vai miten toi oikein menee? Kunnes sit lukee Nipin nettisivuilta, missä sanotaan, että se meinaa jotain japaninkielistä sanaa. Eli tässä on niin japaninkielinen se merkki taiteiltuna. Miten se liittyy ruotsalaiseen organisaatioon, jonka on nimetty Pyjama banaanien perusteella? Banaanit Pyjamissa, ninjat Pyjamissa. Joo, ei, kun tää on nyt japanilainen teema. Ja me käytetään jopa japanilaista fonttia nyt tästä eteenpäin, japanilaistyylistä fonttia. Yksi asia, mitä tälle logolle me voitais tehdä, että me saatais siitä paremman näköinen, joka oli myöskin tän vaihdon tehnyt tuolla Twitterissä, niin tää ei oo täydellinen, mutta tää on paljon, paljon parempi, mitä se voisi olla. Ja sit jos tätä haluttais vielä vetää yksi taso eteenpäin, niin entäs jos me vaihdettais tonne se legendaarinen ympyrä näin ja otettais sieltä se tummempi väri, joka tungettais sinne väliin sitten näin. Tossahan meillä alkaisi jo olemaan meidän tunnistettava logo. Jotta me oikeesti nähdään se ero, mikä tässä on voinut tehdä, niin entä jos me tehdäänkin tää toistepäin, että me otetaan se 2017 versio tästä vanhasta logosta. Ja mä pahoittelen, että mä teen tän teille. Mä oon oikeesti pahoillani tästä. Näin. Katsotaas nyt vielä. No niin, hyvä yleisö, Ninjasin Pyjamas. Ja vielä pahempi toistepäin. Oi, tekee pahaa kattoa. Ei mitään. Tää oli tällainen video tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsit tästä ideasta. Mulla on näitä videoideoita vastaavan tapasina niin aivan sairaasti suunniteltuna. Pistäkää totta kai omia vastaavia ideoita vielä lisää kommentteihin. Ei muut kuin nähdään seuraavan videon parissa. Moi moi!